very nice to be here in your beautiful country. And it's unusual for me to see so many autumn leaves. We don't have so many of that in New Zealand. It's a very green landscape. Nähdään tänä aamuna ja on itselleni hienoa nähdä noin paljon kauniita syksylehtiä. Today I'm going to be speaking to you about spirituality and the extraterrestrial or alien, if you like, human-soul connection. My experiences started in early childhood, and I would wake at night and see what seemed like golden glowing silhouettes next to my bed. Eli kokemukset alkoi, kun hän oli nuori tyttö ja hänen heräsi yöllä siihen, että oli tämmöisiä kultaisia valoja hänen sänkynsä ympärillä. They would communicate with me telepathically, and I knew that because I didn't move my mouth and I couldn't even see their mouth, and I believe they presented themselves to me in that form so as not to frighten me. Ja he kommunikoivat telepaattisesti ja se tiesi siitä, että en itse liikuttanut suutani eikä heillä edes ollut suuta ja he ilmeisesti ilmeni tämmöisessä muodossa valoina, ettei he pelottaisi minua. Usually they would say to me telepathically that they were taking me somewhere, that I was going to be helping them, and then I would remember no more until I was back in my room with them again, and they would be saying thank you and you can go to sleep now, and I would turn and face the wall and would not see how they left the room. Tyypillisesti he kertovat hänelle, että nyt sinua viedään jonnekin ja sen jälkeen sinä et tule muistamaan sitä, missä sä olet ollut. Ja sitten kun hän tuli takaisin, niin hän kääntyi poispäin, ettei hän näkisi, että mitä he tekevät sinne, mihin he lähtee. So this continued throughout my childhood, but when I became a teenager, the contact seemed to lessen. So I'm assuming that that is because I had exams to do at school before going out into the world, and they were leaving me to do that to prepare myself for life as an adult, or I simply just did not remember the contacts. Eli sitten kun hän tuli teini-ikäiseksi, niin nämä yhteydet väheni merkittävästi ja se johtui joko siitä, että oli nuorena oli opiskellut ja muuten, ettei ollut aikaa ja hän antoi aikaa siihen, että kypsyy ja opiskelee aikuiseksi. Tai sitten on mahdollista, että oli sen verran kiireistä, ettei vaan enää muistanut niitä kokemuksia. At the age of 20, when I was a young teacher, I had a rather frightening experience, but it was also a life-changing experience. Kun hän oli 20, hän oli nuori opettaja ja hänellä oli semmoinen todella elämää muuttava kokemus, joka oli myöskin pelottava. I was travelling on a lonely country road in New Zealand, and the friend I was with and I saw a light that kept appearing and disappearing, and eventually came very close to us over the hills. Hän oli syrjäisellä tiellä ajamassa ja ilmeni siellä tämmöinen valo, joka niin kuin ilmestyi ja katosi vuoroperään. We discussed whether it was a fast-moving helicopter because it would move instantly from one point to another, or whether it was some other kind of aircraft. Ja hän oli ystävänsä kanssa ja keskusteli siitä, että onko se joku tosi nopeasti liikkuva helikopteri, kun se tuntui, että se oli yhdessä paikassa ja sitten saman tien toisessa paikassa, vai oliko se sitten joku ihan monimutkainen juttu. Eventually the light just flicked out and we thought, okay, it's safe to continue on our journey. So we were in like second gear in our car, and the light came up behind us and over the top of our car and lifted it off the road. Ja sitten se hävisi, tuntui, että se häviää kokonaan se valo, ja hän ajatteli, että nyt turvallisesti jatkaa matkaa, ja oli kakkosvaihteella ja lähti ajamaan, ja yhtäkkiä se valo olikin lähellä heitä sen auton takana, ja se nosti sen auton ilmaan. While this was happening, the light was so bright it was painful to the eyes, and there was a very loud buzzing noise that went right through your body. And I could see that my friend had lost consciousness, and that's what must have happened to me. Ja se valo oli tässä hetkessä niin kirkas, että se sattui silmiin, kun se oli siellä ympärillä, ja sitten oli semmoinen niin kuin suriseva ääni, joka meni koko kehon läpi, ja kun se auto nousi, niin hänen ystävänsä oli tajuton, ja hän arveli, että hän oli luultavasti itsekin tajuton. So I went from a late afternoon sunny day, and the next thing I remembered was the car coming through the air, hitting the road,
and it was dark, and we had lost an hour and a half. Silloin kun tämä alkoi tämä tilanne, niin oli myöhäinen iltapäivä ja oli vielä valossa, ja sitten kun se auto laskeutui alas, niin oli jo pimeää ja 1,5 tuntia oli hävinnyt. At that point I didn't know what had happened, nor did my friend. It was a terrifying experience, and it wasn't until years later that I discovered what had happened during that time. But really this incident catapulted me, moved me into UFO sighting research and into researching contact experiences. Ja silloin he eivät ymmärtäneet, mitä siinä oli tapahtunut, ja se oli erittäin kauhistuttava kokemus. Vasta vuosia myöhemmin hän sai palautettua sen menetetyn ajan aikana tapahtumaan, mutta se tilanne kuitenkin pani hänet liikkeelle tutkimaan näitä UFO-kokemuksia. So, let's look at coming into this life, how we come into this life as a soul. Katsotaan sitä, että miten me tähän ihmiselämään sieluina saavutaan. You don't have a soul, you are a soul. You have a body. Eli sinulla ei ole sielua, sinä olet sielu, jolla on keho. I had memory come to me when I was in my 30s of being a ball of purple light accompanied by a ball of blue light. Kun olin vähän päälle 30, niin mulla tuli sellainen muistikuva siitä, että olen itse ollut tämmöinen sininen valopallo, jonka seurassa on toinen valopallo, suurin piirtein näin. We moved in front of a group of beings. Some looked human-like, some looked strange that I couldn't identify, and it was basically like a job interview where I was being prepared as a soul, a ball of light, to come into this life. Ja me liikuttiin tämmöisen ryhmän edessä, jossa oli ihmisen kaltaisia olentoja, jotka ei ollut ihmisen kaltaisia. Se oli ilmeisesti toinen pallo, oli jollain kirkkoraveille. Ja tämä oli jonkinlainen ikään kuin työhaastattelu, jossa heitä haastateltiin, että on tulossa tähän elämään, että mitä siihen kuuluu. I was offered 2 lives, this life as Suzy Hansen and a life as a sponge-like organism on a newly developing planet. And I chose this life, but I was told that both of the lives required the same amount of commitment to a task. Hänelle annettiin 2 vaihtoehtoista elämää, missä hän pitäisi valita, ja se toinen oli sellainen tämmöinen sienimäinen olento jollakin hyvin vasta muotoutuvalla planeetalla, ja toinen oli tämä elämä Suzy Hansenina, ja hän valitsi tämän ihmiselämän, mutta hänelle kuitenkin sanottiin, että kumpikin vaihtoehto vaatii yhtä suuren sitoutumismäärän. So from my understanding, when we choose a life, we wake up as a little ball of light somewhere in the universe. We wake up. We decide what life we're going to have. We have lives brought to us that are possibilities, and we choose. Eli tämän näkemyksen siitä, että elämässä alkunsa siitä, että me herätään tuolla jossakin universumissa tämmöisenä valopalloina, ja sitten meille annetaan näitä mahdollisuuksia, että minkälaiseen elämään me voidaan astua. Other souls are attracted to us who may become our parents, our children, people in our lives. Ja muita sieluja sitten saattaa olla, niitä saattaa houkuttaa tulla mukaan, ja ne ilmenee sitten tässä elämässä meidän perheenjäseninä tai muina tärkeinä ihmisinä elämässä. And we discuss with this group of beings that I have described what our tasks in life might be before we take on that life. Ja ennen kuin me varsinaisesti astutaan siihen elämään, niin siellä on tämmöinen tietynlainen lautakunta, jonka kanssa keskustellaan siitä, että mitä siihen liittyy siihen elämään, johon me ollaan tulossa. But for me and for many other people in the world, I was offered another step before I came into this life. Mutta minulle ja joillekin ihmisille annettiin sitten tämmöinen lisäaskel siihen väliin ennen kuin tähän elämään astuu. I was asked if I would work with a group of extraterrestrial or off-world intelligences, because at this time, as I progressed through my life, the planet was going to go through certain stages where it would require a lot of help from souls.
Minulta kysyttiin, että olisinko valmis niin kuin työskentelemään yhdessä tämmöisen muukalaislajin kanssa siksi, että tämä maailma, mihin mä oon tulossa, niin siellä on semmoisia kehitysvaiheita, jossa liittyy semmoinen avun tarve niin kuin maan ulkopuolelta. So as a ball of light, before coming into a body, I went to a craft and was educated and given information about what I needed to do in life before I came to him. Ja kun olin vielä tässä valopallon muodossa, niin me vietiin tämmöiseen alukseen, jossa sitten mulle selviteltiin sitä, että mitä pitäisi sitten tähän tehtävään liittyen elämän aikana tehdä. In my book, I write a chapter called Meeting the Soul of My Future Son, this incident happened in 1962 when I was only 8 years old. Kirjassa on sellainen luku, jonka nimi on, että kuinka tapasin tulevan poikani sielun. Ja tämä asia tapahtui hänen elämässään jo 8-vuotiaana vuonna 1962. So as a child, I was taken on board craft, and I recall in a dreamlike fashion being in a playroom with many other children, some human and some alien looking, where we learnt to do things with our mind and our consciousness. Lapsena hänellä oli tämmöinen kokemus, että hänet vietiin tuollaiseen ympäristöön, jossa oli sekaisin niin ihmis- ja muukalaislapsia, ja he niin leikin kautta niin opetteli keskenään asioita elämästä. On this occasion, I was asked by the greys, the species present, if I would like to meet another child. Ja sitten nämä harmaat muukalaiset, jotka siellä oli läsnä, niin kysyivät, että haluaisinko tavata yhden tietyn toisen lapsen. I was taken to a room on the craft that was empty, just a white room, where a grey gave me what we call a download. So he put a huge amount of information into my mind about this child I was going to meet. Minut vietiin tämmöiseen tyhjään huoneeseen siellä aluksella, sitten tämä harmaa muukalainen niin kuin latasi minun päähäni suoraan telepaattisesti valtavan määrän tietoa tästä toisesta lapsesta, joka hän tulisi kohtaamaan. Eventually they brought in not a child, but a blue ball of light, a soul. Ja sitten he toivat tämän jälkeen sinne tämmöisen vastaavanlaisen sinisen valopallon, kun hän itsekin oli ollut aikanaan. So as an 8-year-old child, I was told that in the future I would grow up, get married and have a child, and this soul would inhabit that child. Ja minulle kerrottiin silloin, kun olin 8-vuotias, että mä kasvaisin aikuiseksi, menisin naimisiin ja saisin lapsen, ja tässä tämä sielu astuisi siihen lapsen kehoon. I was told that this child, this soul, and many others like him on the planet had a huge responsibility and had huge tasks to do in the future, and it would be my job as his parent, and I was told it would be a boy, to assist him. Ja minulle kerrottiin, että tällä lapsella ja monilla muilla samankaltaisilla lapsilla olisi valtavan tärkeä tehtävä koko tämän monen tulevaisuuden kannalta, että minun pitäisi tätä poikalasta, sitten tulisi poika, niin minun pitäisi auttaa sitten tätä lasta tässä tehtävässä. I was allowed to play with this ball of light, which interacted with me through consciousness, and they were very happy that the relationship seemed that it would work. Ja mulle annettiin tilaisuus niin leikkiä tämän sielun kanssa, kun se oli tässä valopallohahmossa, ja minua tarkasteltiin ja oltiin hyvin tyytyväisiä siihen, että näytti siltä, että tämä meidän suhde tulisi toimimaan hyvin. The information they gave me about this child was extremely complex. They gave it to me in 3 sheets of telepathy. A simple one, that this will be your son. A very complex one that had a lot of information about the group that he would be a part of, the group of souls he would be part of, and then a smaller amount of information saying that when I come on the craft, while I was growing up, I would play with this soul and relate to it. Tähän sieluun liittyvä informaatio tuli niin 3 annoksena, josta ensimmäisessä esiteltiin tämä hänen tuleva poikansa, ja toisessa kerrottiin sitten siitä sieluryhmästä,
mihin tämä poika kuuluu ja mitä kaikkea siihen liittyy. Se oli semmoinen hyvin kompleksi, laaja tietopaketti. Ja se kolmas osa oli sitten se, että what was the third part now? The third sheet. I was then taken back to the playroom and I asked if I could tell the other children about this. And as a response, he simply just closed the information off so that I immediately forgot it. Mä muistan sen kolmannen osan, se oli siis sitä, että hänet tuotaisiin sitten tässä matkan varrella niin tapaamaan tätä sielua. Ja sitten hänet vietiin takaisin sinne leikkihuoneeseen ja se poistettiin hänen muististaan se tieto, mitä hänelle oli juuri annettu. At the same age, some months later, I discovered something about myself during an experience on craft. Ja samassa iässä pian tämän jälkeen niin hän löysi tietoa niin kuin itsestään, omasta sieluyhteydestään. Again, I was taken from a playroom where I was communicating with other entities and children and taken to a white room again to be spoken to. Ja oli sama tilanne, että hän oli tämmöisessä leikkihuoneessa, missä oli ihmisiä ja muukalaislapsia ja hänet vietiin taas tähän tyhjään huoneeseen. And there's that blue ball of light again, or was always present with me on the craft. Ja se oli taas tämä sininen valopallo, joka oli aina, kun hän vieraili täällä aluksessa, niin se oli aina siellä. On this occasion I was told that I was going to meet a large group of souls some who had already come into a life and some who had not come into a life yet, and that they would help me along the way throughout my life. They would be important to me and my task. Ja nyt hänelle esitettiin tämmöinen suuri sielujen ryhmä, josta osa oli jo inkarnoitunut ihmiseksi ja osa ei, ja että hän tulisi näiden sielujen kanssa tekemään merkittävää yhteistyötä. They then left me in the room with all these balls of coloured light, souls, and I didn't know what to do at first, but they just came in towards me, and as they came towards me, like telepathically or through consciousness, I found out something about them. I saw little images of what they might look like when I meet them in life and a little bit about how they would assist me. Ja sitten se huone täyttyi tämmöisistä erivärisistä sielupalloista ja en tiedä mitä niiden kanssa pitäisi tehdä, mutta ne lähestyi ja sitten ne tuli minuun ja sain välähdyksiä siitä, että minkälaisia, minkä näköisiä he voisivat olla ja minkälaisia asioita mä tulisi heidän kanssaan elämässäni tekemään. After a while, the Greys came back into the room and a surprising thing took place. That is, they made a crystalline sound. Even though their mouths did not open, they emitted a sound. And in this way, they were thanking me for what I was doing or what I would do in the future. And out of their bodies came like a glow. And when I looked down at my white pajamas, I saw that the same glow was coming out of my body. Ja nämä harmaat tuli sitten ja ne lähetti tämmöisen kristalliseen äänen liikuttamatta suutansa ensinkään. Se tila täyttyi siitä äänestä ja sillä äänellä he kiitti häntä siitä, että hän oli ottanut vastaan tämän tehtävän. Ja sitten ne lähetti myöskin tämmöistä niin kuin valosäteilyä. Ja kun hän katsoi itseään, hänellä oli valkoinen pujama päällä ja hän huomasi, että hänessä itsessään lähti myöskin se omasta kehosta se samanlainen valosäteily. It was at this point, at only 8 years old, I realized that there was something in them that was also in me. And I talk about this in my book and describe it as a dual soul identity where I can tap into their consciousness need be or they can contact me easily. Ja ymmärsin silloin, että osa minusta on samaa kuin heissä on. Ja siksi tässä mun kirjan otsikko on tämä niin kaksoissieluyhteys. Ja mä tiesin, että meillä on sellainen yhteys, että tarpeen vaatiessa me voidaan aina niin se yhteys keskenään ja välillä muodostaa. So let's go forward 20 years. So for the period of time that I was growing up, this is what was happening. And then other things happened throughout my 20s and 30s that I describe in my book to do with contacts and memories and being on craft and taking part in activities. But at the age of 28 in 1983, that's when this soul entered my body. Eli 20 vuoden aikana sitten 28 ikävuoteen asti niin näitä asioita tapahtui ja hän
oppi niin lisää näistä yhteyksistä ja häntä valmisteltiin tähän. Sitten kun hän täytti 28 vuotta, niin se varsinaisesti sitten tämä uusi sielu astui hänen kehoonsa. So I was pregnant with my first child, and one evening around about the 7th month I was taken on a craft. Olin raskaana odottamassa ensimmäistä lastani ja sitten 7. raskauskuukaudella vietiin alukselle. I was told that it was time for this soul to enter my body and the body of the baby that I was carrying, so that he would be ready to be born. Ja sanottiin, että sitten nyt oli aika, että tämä sielu ja tämä lapsen sielu, niin niiden olisi aika astua mun kehoon, että se olisi todellakin 2 sielua yhtä aikaa. So I was placed on a table, and the grey dampened down my metabolism so that I went very cold, my heart rate and my breathing slowed down before the soul entered the 2 bodies. And I was told this was to protect me, otherwise my body could go into shock because of the very large emanation from this soul. Ja tätä toimenpidettä varten hän asetettiin makuulle ja hänen aineenvaihduntaansa hidastettiin, että hänen huomiolämpötilansa laski, kun tämä sielu asetettiin näihin 2 kehoon, mitä hänessä on. Ja tätä piti tehdä, koska se säteilyenergia tässä sielussa oli niin voimakas, että se voisi vahingoittaa häntä, jos ei sitä vähän hidastettaisiin. So a lot of paranormal things happened around the last part of my pregnancy with this child, and when he was born and a youngster, many things happened. He could see auras from a young age. He could communicate with spirits. He could communicate with animals, and animals and birds were drawn to him like a magnet. Paljon tämmöisiä yliluonnollisia asioita tapahtui sitten sen raskauden loppuvaiheen aikana ja sitten tämän pojan ensimmäisten vuosien aikana, että hän oli semmoinen näkijä, hän näki auroja ja hän kommunikoi niin luonnonkappaleen eläinten ja kasvien kanssa ja ne niin kerääntyi hänen ympärilleen. So as shortly after he was born, we were both taken on craft again, and we were put into a situation where lots of mothers, human mothers, were brought onto the craft with their new babies, and these were the children who worldwide have got a task to do at this time from now on into the future. Pian sen pojan syntymän jälkeen heidät vietiin yhdessä alukselle ja siellä oli muita äitejä uusien lastensa kanssa ja nämä oli kaikki tämmöisiä niin kuin lapsia, joilla oli tärkeä tehtävä niin kuin täällä planeetalla. The babies were placed on warm tables in a room, and then the Greys brought in a variety of alien babies, small babies of different species, and placed them around on the tables with the human babies. Nämä ihmisvauvat asetettiin tämmöisille lämmitetyille pöydille ja sitten sinne tuotiin heidän ympärilleen eri muunkalaislajien vauvoja näiden ihmislasten ympärille. And we were told that this was part of their early communication, their early ability to relate to each other and to form bonds with each other on the craft. Ja selitettiin, että tämä oli niin ensimmäinen vaihe sitä, kun nämä lapset, eri lajien lapset oppisivat niin tunnistamaan toistensa niin energioita ja alustavasti jo niin olemaan keskenään kommunikoinnissa. And I was quite disappointed because one of the Greys leaned over my son and was able to communicate with him and hear that first early telepathy and consciousness from my child, which I could not hear. Ja olin sitten hämmentynyt ja pettynyt siitä, kun tämä harmaa olento lähti telepaattisesti kommunikoimaan sen lapsen kanssa ja he pystyivät keskenään kommunikoimaan, mutta itse en ymmärtänyt, mitä siinä puhuttiin. So what is this dual soul? Ja mikä tämä on sitten tämä tämmöinen kaksoissielu? I'll try to keep it simple. Okay, thank you. Okay. Many of you will know that in the contact subject, often you find families where
the grandparent and the next parent and the next child have experienced contact. And I was talking to a young lady here yesterday who described that. Monet teistä, jotka on perehtynyt aiheeseen, niin tietää, että nämä yhteydet näihin harmaisiin muukalaisiin usein kulkee niin kuin suvussa, että ne siirtyy niin kuin sukupolvessa eteenpäin. Ja hän on täällä tavannut sellaisen ihmisen, jolla on tämä sama kokemus. So from my understanding, the first two generations, so the first generation up there would be my grandmother, who used to describe paranormal things happening. Itse ymmärsin näin, että minun suvussani ensimmäinen oli minun oma isoäitini, joka kertoi niin paranormaaleista kokemuksista, mitä hänellä oli ollut. Second generation is my mother, who is a psychic artist. Ja toinen sukupolvi hänen äitinsä, joka on tämmöinen psyykkinen taiteilija. Third generation is me. And the third generation of these four generations is the one that is taken on board craft, your genetics are examined and you're given this education. Ja minä itse edustan kolmatta sukupolvia yhteensä 4, ja tämä kolmas on sellainen, että siinä vaiheessa heitä aletaan viemään näille aluksille ja opettamaan näitä, alkaa opettamaan sitten näitä asioita. And the fourth generation is my son's age group. He is now 35, and so around the age of the 30s, late 20s, late 30s, that age there, is the group who are going to make the most changes in the world as they get into positions of authority. Ja 4. sukupolvi on sitten tämä, niin kuin mitä hänen poikansa edustaa, joka on tällä hetkellä 35, ja että nämä lapset niin kuin siellä myöhäisessä niin 20 tai 30 jälkeen niin etsiytyy ja päätyy sellaisiin niin asemiin elämässään, että heillä on vaikutusvaltaa asioihin. The dual soul that I talk about is my soul, or anyone's soul that has had a piece of this alien consciousness melded to it before you incarnate. Now, I'll let you take it. Eli tämä tuplasielu on siis sellainen ihminen, jolla on niin osittain siihen omaan sieluun sulautuneena tämmöinen muukalaisen sielu jo ennen syntymistä tähän maailmaan. And there are, from my understanding, millions of people worldwide who have this ability to tap into something, not just the spirit world or consciousness, but this other thing that is this group of entities and beings who are trying to assist us at this time. Ja täällä on itse asiassa niin kuin käsittääkseni miljoonia sellaisia ihmisiä, joilla on tämmöinen yhteys, jolla on kyky olla yhteydessä, ei pelkästään niin kuin, enkeleihin ja henkilöihin, mutta myöskin sitten näihin eri mukalaislajeihin elämänsä aikana. Now, a lot of experiencers, abductees, contactees talk about the fact that sometimes they leave their body, but they leave their body as another species, and they go onto a craft and they work. And I have done this myself. I have left my body as a grey and gone onto a craft and done healing work. This is part of this dual soul capacity. Monissa tämmöisissä niin kontaktikokemuksissa tapahtuu näin, että tämä henkilö jättää sen ihmiskehonsa ja sitten tämmöisessä muukalaiskehossa niin irtautuu siitä ja menee alukselle tai muualle, ja hän itse on kokenut tämän, että hän on harmaana muukalaisena irronnut ihmiskehostaan ja tehnyt sitten tämmöistä niin paran hiilin työtä sitten siellä muualla. Sometimes, but not very often, fortunately, in my travels, I have people who belong to particular religions who say this is demonic and you have got something bad inside you. Silloin tällöin valitettavasti sattuu tämmöistä, että kohtaan tällaisia uskonnollisia ihmisiä, jotka kuultua minun tarinotani sanovat, että sulla on nyt demoni tai jotain pahaa sun sisällä. But this is not the case. This is a long-term agenda that we are actually all a part of, because it relates to what is happening to our planet, what we are doing to our planet, and what we need to do to start to fix that. Mutta kuinkaan ei ole kysymys mistään tahallista. Tässä on kyseessä tämmöinen pitkäaikainen suunnitelma,
joka liittyy siihen, mitä me ihmiset ollaan tehty tälle maapallolle ja joka on mennyt pieleen ja nyt on niin kuin meidän täytyy opettaa sitä, mitä me voidaan tehdä, että me korjataan näitä asioita. When I have been on board craft, I have seen other entities that are a mixture, that have this soul mixture, not just a physical genetic mixture, but this soul mixture. Ja olen sitten näillä vierailuilla niin tavannut muita muukalaisyhdistelmiä, jossa on kahden eri lajin yhdistelmä, ei välttämättä niin kuin, että on fyysisesti niin kuin tämmöisiä hybridejä, vaan että ne on tämmöinen sieluyhdistelmä kahdesta eri lajista. And on one occasion, this entity that looks like a praying mantis was giving me some healing because I'd had a serious car accident, and he was helping me out. And he wanted to use the other part of his soul makeup, which was a grey. And he allowed me to see those two soul groups moving like this. Ja kerran oli tämmöinen kohtaaminen tällaisen niin kuin rukoilijasijoittamaisen muukalaisen kanssa, joka halusi niin kuin parantaa häntä sen auto-onnettomuuden jäljiltä. Ja voidakseen tehdä tämän, niin se rukoilijasijoitka niin kuin toi esiin sen harmaan muukalaispuolen itsessään ja samalla niin kuin toi sen ymmärryksen siitä, että nämä on yhdessä nämä eri ryhmät. Some people talk about a past life as another species. You hear people talk that describing the group that they feel they've lived before as a life in another civilization. Jotkut ihmiset sitten muistelee tai uskoo, että he ovat eläneet aikaisemmassa elämässään toisella planeetalla niin kuin eri lajin edustajana. And some of you may be familiar with the term indigo child or star children. I don't like to follow those terms myself, but they do describe a group of souls that came into the planet to show us what we are capable of in terms of using our consciousness and our telepathy. Ja jotkut puhuu sitten indigo-lapsista ja tähtilapsista ja itse en niin kuin näitä termejä tykkää käyttää, mutta ne kuitenkin kuvaa sitten tällaisia ihmisiä, jotka tulee niin tänne näyttämään meille, että minkälaisia kykyjä ja mahdollisuuksia meillä on, kun me niin kuin vähän laajennetaan noita yhteyksiä tuonne muualle. You will also sometimes hear experiencers or contactees talk about genetic alterations that were made to them, and I have been told that was done to me and to my child. Sitten monissa tämmöisissä kontaktikokemuksissa puhutaan, että näille ihmisille, jotka on viety lapsille, tehdään geneettisiä kokeita tai muunteluja, ja olen oppinut, että myöskin niin kuin minulle ja perheenjäsenille on tällaista tehty. And I guess a term that we hear a lot in the contact field now is hybrid, but I think there are a lot of people who are not necessarily a physical hybrid, but have this hybrid soul of the dual soul. Ja usein sitten tulee esille näissä myöskin tämmöinen käsite, että tehdään hybridejä, mutta että hänen ymmärryksensä mukaan monestikaan nämä hybridit ei ole niin fyysisesti yhdistelmiä, vaan sielullisesti kahta sielua on yhdistelmiä. In 2006, I first spoke publicly about something called the Three Waves, a group of souls incarnating in this planet at this time as part of a positive agenda for human advancement. Ja oliko se 2004 vuonna tässä? Mä aloin puhumaan tämmöisestä asiasta kuin 3 aaltoa, että luodaan 3 aallossa tämmöinen niin suunnitelma, joka liittyy ihmiskunnan niin edistämiseen. And the idea is that this group of souls and entities who are working with the planet, I call them our spiritual hierarchy, are encouraging us to change from within ourselves and from within our society. Ja kutsun tätä ryhmää tuolla maan ulkopuolella tämmöiseksi henkiseksi hierarkiaryhmäksi, ja heillä on niin tämmöinen suunnitelma, jota on tuomassa meidän tietoisuuteen, jotta me niin voitaisiin pistää täällä niin tätä parannusta asioita eteenpäin. I don't believe the aliens are here to save us.
I believe it is our responsibility to do that with their assistance and guidance. En usko, että nämä muukalaiset on täällä niin meitä pelastamassa, vaan meidän täytyy se itse tehdä, mutta he antaa meille ohjausta ja neuvoja sitä varten. Okay, so the three waves are three distinct groups of souls who came to this planet when we began our nuclear warfare and our development of nuclear bombs. Nämä kolme aaltoa on kolme eri vaihetta tämmöisistä olennoista, jotka tuli tänne alkaen siitä, kun me otettiin atomivoimaa ja ydinpommit käyttöön. This was foreseen by this spiritual group that oversees the incarnation of souls onto this planet. Ja tämä oli ennalta tiedossa näille, jotka valvoo tätä sielujen inkarnoitumista tänne planeetalle. This is part of the information that Gray gave me when I was 8 years old, and as the years have gone by, more of that information has emerged into my conscious mind. Ja tätä tietoa mulle jo annettiin silloin siinä paketissa, kun mä olin 8-vuotias, ja nyt kun vuodet on kuluneet, niin nämä on tullut mun tietoisuuteen, että kun nämä asiat on pikkuhiljaa toteutuneet. The first wave of souls coming into the planet were divided into two groups. The first group came in the late 1800s, so 1890, 1895, very early, and they were some of the people who were prominent in the early paranormal fields. Ensimmäinen aalto jaettiin kahteen alaryhmään, jossa se toinen tuli tänne jo 1890-luvulla eli hyvin aikaisin tekemään tällaista paranormaalia tutkimustyötä. But this is where it gets a little complex, because the second part of that first wave came in much later on, came in around the 70s and 80s, and we might call them the Star Kids. Ja tämä on hieman sekavaa siinä mielessä, että se toinen ryhmä tästä ensimmäisestä aallosta tulikin vasta 1970-luvulla, ja näitä me usein kutsutaan tähtilapsiksi. Undoubtedly there will be people in this audience who belong to one of those two groups. Ja on todennäköistä, että täällä yleisössä on sellaisia ihmisiä, jotka kuuluu jompaan näistä kahdesta ryhmästä. The second wave is the group that I belong to. Once again, has two parts to it. Ja toinen on se aalto, mihin mä itse kuulun, siinäkin on kaksi eri ryhmää. The pioneers were the early contactees around the 50s, 60s and early 70s. Pioneeriryhmä oli ne, jotka tuli jotka olivat ensimmäisiä kontaktihenkilöitä 40-50-60-luvulla. And the communicators are more the abductees and experiencers, so my group. Ja sitten on nämä koko kontaktihenkilöt, jotka on enemmän sitten kommunikointi-asioita ja hän edustaa tätä ryhmää. The third wave, which is the most important wave really, because they're the ones who are going to help clean up the planet, started in around about the 80s. Ja kolmas aalto, joka on erittäin tärkeä, koska he varsinaisesti auttaa meitä puhdistamaan tätä planeettaa, niin heidän alkoi tulla 80-luvulla. And the second part of that group, which I call the fourth intellect, is a combination of being able to communicate with the soul and the human, and as a grey with the dual soul, combining those three to make a fourth intellect, a fourth intelligence. Ja tämä kolmannen aallon toinen ryhmä on sellainen, joka pystyy yhdistämään tämä sielun ja ihmisen ja tämän harmaiden olemuksen nämä kolme kokonaisuutta jonkinlaiseksi yhtenäiseksi uudeksi ikään kuin lajiksi. There will be members of all of those groups in this audience, whether you realize it at this point or not. Ja on varmaa, että tässä joukossa on tämän ryhmän edustajia, vaikka ette itse sitä vielä tiedäisi. That's just a chart I made up way back in 2006 that shows that the first wave continues on into the future. So the second part of that group
is still being born. Children with paranormal abilities and extraordinary abilities. You see that those green lines going into the future. Tässä on tämmöinen kaavio vuodelta 2006, jossa näkyy, että tämä ensimmäinen aalto, niin sen edustajia tulee edelleen ja tulee tulemaan pitkän aikaa, ja on tämmöisiä, joilla on paranormaalia kykyjä ja jotka tutkii sitä kenttää. And you will see the second wave is finite. It has a beginning and an end, but it is by far the biggest group, millions of people in that group. Ja toinen aalto on selvästi rajoitettu, että se on tietty ajanjakso, jolloin niitä syntyy, mutta se on selkeästi runsaslukuisin joukko näistä kolmesta aallosta, että näitä on miljoonia. And most of that group are around my age group. I'm 64, I don't mind saying that to you. It's around that age group, like mid-50s, right through to 100 years old. That is the very large group, and more of those people are going to start coming forward in the next 5 to 10 years talking about their experiences and owning up to them. Toisen aallon enemmistö on niin hänen ikäluokkaansa, eli noin 60 ja siitä eteenpäin. Ja seuraavien muutamien vuosien aikana tämän ryhmän edustajat yhä enemmän tulee astumaan esiin, kertomaan itsestään ja omista kokemuksistaan. And the third wave are children of the second wavers. Ja toi kolmas aalto on sitten tämän toisen aallon ihmisten lapsia. They have a very difficult task to do into the future, because we are at a point of chaos on our planet, and they are the ones who've been taught to analyze, to use their consciousness, to use their intuition combined with their high intelligence to make changes in all areas. Ja näillä on sitten erittäin suuri ja vaikea vastuu näillä kolmannen aallon edustajilla, koska heidän täytyy yhdistää se oma intuitiivisuutensa ja luonteensa kaikkeen siihen tietoon, mitä ne hankkii ja saa, jotta ne pystyy oikeasti viemään tätä muutosta hyvään suuntaan. Never has there been a more important time in our history, in our current history. Koskaan ei ole ollut meidän historiassa niin merkittävää ajankohtaa kuin tänään, missä me nyt eletään. So, what are these non-human intelligences, or aliens if you like, teaching humans in the educational programs on board craft? Mitä sitten varsinaisesti nämä ei-inhimilliset älyn edustajat olla aluksellaan ihmisille oikeastaan opettavat? In some of the speeches I do, for example in the USA, I talk about the alien technology that I have seen and used on board craft. Jossakin puheenvuorossa, erityisesti USA:ssa, mä kerron esimerkkejä siitä teknologiasta, mitä tuolla aluksilla käytetään. The very exciting thing for me is that 2 or 3 decades ago I was talking about advanced technology I had seen and used that seemed like magic. But now, in the last 10 years or so, we are seeing the beginnings of that technology being developed by us. Mikä on jännittävää, että 30 vuotta sitten näin aluksilla sellaista teknologiaa, joka vaikutti ihan taikuudelta ja ihmeeltä. Ja nyt ihan hiljattain on tullut näkyviin, että tämmöistä teknologiaa me kehitetään täällä maan päällä. People often ask, people like myself, experiencers, abductees, they ask us for proof of having been on a craft. Well, of course, we can't take a camera with us. We can't steal something off the craft because we would be stopped. But the one thing we can have is corroborative evidence. Evidence of something that is now just being developed, which we talked about long ago. Usein meiltä kontaktihenkilöiltä tietenkin pyydetään todisteita meidän väitteille, ollaanko me oltu siellä oikeasti aluksessa. Sinne ei voida ottaa mukaan kameraa, eikä sieltä voida ottaa mitään mukaan, koska siihen puututtaisiin. Mutta se mitä me voidaan olla semmoista todistusaineistoa, että meillä on jotakin kerrottu ja sitten se toteutuu. One of the things I saw quite a lot of on craft, probably because I've had quite a few health problems and a bad car accident,
is advanced medical and healing technology. Mistä mulla on paljon kokemusta tämmöisestä kehittyneestä lääkintäteknologiasta, koska tämän autonäyttömuuden takia niin mulla oli paljon terveysongelmia. This image on the screen shows a beam of, well, I won't call it light because it was something much more than that, but when it shone down onto the body, you could see all the bones, or if they touched the screen, you could see all the organs. If they touched the screen, you could see all the tissue. Yksi tämmöinen, mitä itse näin käytössä, oli tämmöinen valo, joka oli enemmänkin kuin valoa, joka lähetettiin tuohon kehoon, ja siellä voitiin nähdä luusta, tai sitten kun painettiin jotain näytöltä nappulaa, niin nähtiin sisäelimet tai nähtiin mitä vaan haluttiin, kun painettiin sitä asetusta. So these are 4 images of some of the technology that I have seen. The top left is what I called the lullaby bed, which was rather like a photocopier actually, that they put babies on to calm them down when they came on the craft. Toi ylhäällä vasemmalla oleva laitehan kutsuu sitä kehtolaulupeliksi, joka oli tämmöinen kopiokoneen kaltainen systeemi, johon lapset usein laitettiin, kun heidät tuotiin tuonne alukselle. The bottom left shows circles set in the floor that emanated something that gave you a feeling of well-being when you stood on them. Sitten oli tämmöisiä ympyröitä, joita oli laitettu lattialle, ja kun sä astuit siihen ympyrän päälle, niin sulle tuli hyvä olo siitä johtuen, mitä siitä ympyrästä sä teit. I imagine that would be great on the floor outside the dentist's office. Outside the what? Dentist's office. Niin, tämmöinen on hyvä olla tuolla hammaslääkärin odotustilassa siellä lattialta. The top right image shows holograms where, that's me in the pink nightie, where we were taught to forget any medical knowledge we might have and just look at the aura of the body and be able to take our mind into that aura to find illness in the body. Tuossa ylhäällä oikealla on taas tämmöinen systeemi, joka liittyy siihen, että pyrittiin poistamaan kaikki lääketieteellinen tieto ja sen sijaan näkemään ne aurat, mitä ihmisessä on, ja sitten sukeltamaan niihin auroihin ja sitä kautta ymmärtämään, mitä terveydellisiä ongelmia ihmisillä on. And the bottom right is a handheld version of that big beam of energy or light that could see into the body. Ja sitten on tuommoinen alhaalla oikealla tuommoinen käsikäyttöinen tällainen röntgenlaite, jolla pystytään näkemään, mitä halutaan siellä kehon sisällä. When I spoke in Canada last year, I heard an experiencer get up during the experiencer discussion sessions and describe exactly the same handheld object that could scan and see into the body. Viime vuonna, kun Kanadassa olin puhumassa, niin yksi yleisön jäsen oli tämä keskusteluvaihe. Hän nousi ylös ja hän kuvaili kokemuksen, jossa oli nähnyt ihan tarkalleen tämän saman laitteen. So this is wonderful evidence to be able to present to people that this is real. You really have seen and experienced these things. Ja tämmöinen on semmoinen tosi upea todiste siitä, että nämä asiat on oikeasti todellisia, että me ollaan oikeasti oltu siellä ja nähty. When I did a speech earlier this year in the USA solely on technology, I was approached by a medical specialist who had attended the conference, who has provided me with a great deal of information about what we are now developing. And scientists have been writing to me and talking to me about the technology I can describe and their understanding of what we are producing. Ja aikaisemmin tänä vuonna olin USAssa pitämässä puhetta nimenomaan teknologiasta pelkästään, ja siellä tapasin tällaisen lääketieteen ekspertin, joka pystyi sitten kertomaan minulle, että mitä todellisuudessa lääketieteessä tällä hetkellä on se teknologinen tila, mitä kaikkea siellä kehitellään. And we have also seen advanced light and physics. That picture there is of what I describe as a light elevator.
Ja sitten on tämmöistä niin valoteknologiaa, fysiikkaa, jota on nähty, ja tässä on tämmöinen, mitä kutsun niin valohissiksi. When you stepped into this like a perspex or glass column, it was full of bluey white light that felt like liquid on your skin. And you simply thought a symbol and you would be on another floor. Eli kun astut tämmöisen sinisen valoseinämän läpi, joka tuntui niin kuin nestettä virtaisi sun keholle, ja sitten sä ajattelit jotain tiettyä symbolia, ja sä olet välittömästi niin jossakin toisessa kerroksessa tai toisessa tilassa. And I discovered an experiencer in the States who has seen exactly the same thing. That's his image on the right. That's my image on the left of when I was using one of these elevators at age 12. Ja USA:ssa hän kohtasi tämmöisen toisen kontaktihenkilön, joka oli tämän saman teknologian nähnyt, ja tuossa oikealla on hänen piirroksensa ja vasemmalla on Suzyn piirros siitä samasta. So this was very incredible to find someone who had drawn something so identically and could describe it exactly the same. No, se on aika uskomatonta, että löytyy toinen henkilö, joka näin tarkasti kuvaa samanlaisen laitteen, jos ei se todella ole niin sama kokemus, oikea kokemus. Also, the image on the left, that's me in the pink night dress, and I'm flying a small scout craft using my mind. Tässä on kuvassa olen itse tuossa purppuravärisessä asussa ja olen niin kuin harjoittelemassa aluksen ohjaamista pelkästään mielenvoimalla. And over the years I have met a number of experiencers who are able to describe doing this as well. Ja vuosien varrella olen tullut vastaan tilanteita, että muut on myöskin tätäkin kokeilleet. On the right hand image you can see something coming out of my eye. So I am actually creating a hologram using my mind. This was a test situation on a craft and I was taking a piece of information out to visually look at it. Ja tuossa oikealla on sitten tämmöinen systeemi, jossa niin kun mulla on joku tietty informaatio ajatus päässäni ja sitten mä pystyn niin ikään kuin silmistäni lähettämään sen ja luomaan siitä visuaalisen esityksen siitä ajatuksesta. These two experiences happened in the early 90s. That was before New Zealand had computers, and yet I was able to describe using small computers like a tablet that were flexible. We are only just beginning to dream of developing flexible computers and handheld computers now. Nämä molemmat kokemukset oli 90-luvun alussa, jolloin uudessa Seelannissa ei vielä ainakaan ollut yleisesti käytössä tietokoneita. Ja ne tietokoneet, mitä täällä käytettiin, oli tämmöisiä taikuisia pätejä, joita nyt vasta aletaan suunnitella täällä meillä. So we're talking about consciousness-assisted technology, and that's where we're moving now. We are going to become a more telepathic society, civilization, and much more of our technology will be operated with the mind. Tässä puhutaan tietoisuusavusteisesta teknologiasta ja tähän meidän ihmisten maailma on myöskin menossa, että me ollaan siirtymässä vähän enemmän tämmöiseen telepaattiseen teknologiaan, joka ohjataan suoraan ajatuksella. Where this technology is concerned, I believe that probably millions of people worldwide taken on board craft have been tested and subjected and introduced to this technology to see how far they can stretch our minds. And I believe that a lot of this technology is now being lent to us. Tässä ilmeisesti miljoonia ihmisiä on viety näille aluksille ja on heillä testattu tätä teknologiaa, miten pitkälle sitä voidaan venyttää ja nyt sen pohjalta aletaan ikään kuin vuodattaa tätä teknologiaa sitten tänne meidän ihmisten maailmaan. And as I said, we're becoming a telepathic society. And the telepathy and the kind of communications that people taken on board craft use and learn to use from a very young age
is going to be in the future how we communicate with visitors to our planet from other planets. Because this contact is inevitable, even scientists are saying that now. Ja toinen tämmöinen yleinen asia on se, että tuolla kun viedään aluksille, niin siellä muiden lajien kanssa kommunikointi tapahtuu telepaattisesti ja siihen ollaan valmistamassa ihmiskuntaa, että sitten kun ne tulee tänne julkisemmin, niin me kommunikoidaan heidän kanssaan telepaattisesti. Ja tämä kontakti, tämmöinen yleinen kontakti on väistämätön ja myöskin nykytiedeyhteisö sen myöntää, että se on väistämätön. But the most extraordinary thing that we haven't got a handle on yet or cannot quite understand yet is pure consciousness. And this image shows when I saw a grey and a group of greys who were able to dematerialize into coloured streams of atoms or whatever they were. Ja tämmöinen tosi vaikea asia meille ymmärtää on tämmöinen käsite kuin puhdas tietoisuus. Tämä kuva kuvastaa sellaista tilannetta, kun hän näki, että tämmöinen harmaa olento niin kuin purkautui tämmöiseksi niin kuin värikkäisiksi valokiemureiksi, ikään kuin hajosi niin kuin atomeiksi hänen edestään. I was with a group of 8 humans and they were trying to get us to let go and just disintegrate our body using the skills that they had taught us throughout our lives, but none of us could. We just couldn't let that human side of us fall away. Ja hän oli tämmöisessä ryhmässä, jossa oli 8 ihmistä, joilla opetettiin tekemään tätä samaa, että he hajottaisivat tämän ihmiskehonsa rakenteen samalla tavalla, mutta kukaan heistä ei pystynyt jättämään sitä fyysistä kehoa. But that experience of joining our consciousness with them brought us all to tears. But they were tears of joy. It was the most immense joy I've ever experienced in my life. And if we could all experience that, our world would be such a better place. Mutta kuitenkin sitten se kokemus siitä, että kun heidän tietoisuutensa yhdistyi näihin harmaan tietoisuuteen, niin se oli niin voimakas kokemus, että he toi kyyneleitä silmiin ja ne oli ilon kyyneleitä, että se oli niin suuremmoisin ilo, mitä hän ikinä kokenut. Ja jos tämä ilo saataisiin niin tuotua kaikille ihmisille, niin miten erilainen tämä maailma olisikaan. So, you can read this for me a minute. So through this process of education on board craft, mass consciousness, our worldwide consciousness can be influenced positively by the millions of people being taken on board craft and experiencing this. And as a result, a massive shift in humanity's awareness can result from this intervention. Tämä niin kuin kasvatuksen, opetuksen kautta, mitä tuolla aluksilla tapahtuu, niin tämä ihmiskunnan massatietoisuus, siihen voidaan vaikuttaa positiivisesti ja sitä voi seurata sitten tämmöinen valtava harppaus tässä ihmiskunnan tietoisuudessa, se mikä liittyy niin tähän vuorovaikutukseen näiden olentojen ja sen opetuksen kanssa. Well, we are living in a time of global chaos and dramatic climate change. Me eletään tämmöistä maailmanlaajuisen kaaoksen aikaa ja meillä on tämmöinen dramaattinen ilmastonmuutos meneillään. Every day we hear of tragedies happening around the planet, and it's all too easy to think of it as being somewhere far away that doesn't affect us. Koko ajan me kuullaan kaikenlaisista tragedioista, mitä tapahtuu maailmalla, ja on tosi helppo ajatella, että ne on niin kaukana minusta eikä se vaikuttaa minuun. But it does affect us, because what affects one affects the whole. And this is what the ETs teach on craft. Consciousness is everywhere and we are all part of it. What affects one ultimately affects the entire planet. Mutta se vaikuttaa jokaiseen, koska meillä on opetettu tuolla myöskin tuolla aluksilla se, että tietoisuus on yksi, että kun yksi tietoisuus niin kun vaikuttuu jostakin, niin se loppujen lopuksi väistämättä vaikuttaa kaikkiin muihinkin. And they have told us about the interrelationship of all things on the planet. How the animal kingdom, the animal world is important to our survival.
how the plant world is important to our survival. And what are we doing? We are eliminating species very quickly, even down in New Zealand, where, you know, we're a very natural, nature-loving country. But our national symbol, the kiwi, there are several species now that are going extinct. Ja meillä on opetettu siitä, miten kaikki niin kuin maapallon systeemissä on niin vuorovaikutuksessa keskenään, että miten eläinkunta ja kasvikunta niin on vuorovaikutuksessa ja tärkeässä roolissa, ja siitä huolimatta me hävitetään eläimiä ja kasveja myöskin uudessa Seelannissa, jossa tämä oma tämmöinen tyyppinen lajikin on tämä kiivilintu, joka on myöskin nyt sukupuolella arvokas, kun se onkin. In 1980, I was part of a large group of humans that were taken on craft down undersea to an undersea base. Now, I don't know if any of you have heard of Captain Robert Salas from the US. He's a military whistleblower. He also has been to bases like this. He's a very good friend of mine, so we're able to discuss what it is like at these bases. 80-luvulla oli mukana tämmöisessä suuressa ryhmässä ihmisiä, jotka vietiin tämmöiseen merenalaiseen tukikohtaan. USAssa on tämmöinen Robert Salas-niminen kapteeni, joka on myöskin käynyt näissä, ja he ovat pystyneet sitten keskenään keskustelemaan näistä merenalaisista asemista. And on that occasion in 1987, because I was at these bases on several occasions, we were warned by the Greys of a time in the future, we talk about 1987, a time in the future when there would be widespread chaos around the world, and there would be like a dead stage on the planet. Ja 87 yhdessä tämmöisessä kokoontumisessa merenalalla, mitä oli useita, niin heitä varoitettiin, että tämä oli vuonna 87 tosiaan, niin varoitettiin, että tulisi tulevaisuudessa semmoinen valtavan kaaoksen aika, semmoinen tietynlainen kuolupiste tässä planeetan kehityksessä. So when they say dead stage, they don't mean we're all going to die. They simply mean that it will be a time when it will be very depressing to live in. And there will be global despondency. People will be at a loss to know where to go, even physically or geographically, or where to turn for assistance and guidance. Does that sound like now? Kertoo siitä, että tulisi, ei semmoinen aika, että me ollaan kuolleita, mutta semmoinen piste, missä meillä on tämmöinen globaalinen tämmöinen, mikä tuo despotenssi muuten on epätoivo, ja että ihmiset on nyt ihan sekaisin siitä, mihin heidän pitäisi mennä ihan niin kuin fyysisesti, maantieteellisesti, koska ei ole sellaista paikkaa, missä on turvallista, eikä tiedetä, että mistä niin saadaan apua ja ohjausta. In 2015, when I spoke in Denmark and the UK, I was coming down through Italy when the immigrants were coming up through Italy. Ja sitten olin puhumassa tuolla Tanskassa ja kierroksella ja tulin sitten Italiaan. Siihen aikaan kun oli tämä siirtolaisvirta ja ne siirtolaiset oli menossa Italian läpi. And I saw people with nowhere to go. Ja näin ihmisiä, joilla ei todellakaan ollut mitään tietoa siitä, mihin on menossa. And I realized that it is that time. Ja silloin ymmärsin, että nyt on se aika, mitä tuossa kuvattiin. So where do we go from here? Et mihin me tästä eteenpäin mennään? The best way to predict the future is to create it. Paras tapa ennustaa tulevaisuutta on luoda se tulevaisuus. We are living in a time where we must all take personal responsibility. If we take personal responsibility, that goes out like the ripples in a pond to many people around us. Nyt on se aika, että meidän jokainen täytyy henkilökohtaisesti ottaa vastuuta, ja jos me tehdään se, niin se on niin kuin veden nämä renkaat lammessa, että se vaikuttaa, menee eteenpäin. So I have only given you a tiny glimpse of what I have experienced today. There's much more in my book, and I'm writing a second book which is actually going to be more about the future children and the
the third wave that my son belongs to and what their task will be. Tässä uudessa puheenvuorossa saitte vain pienen välähdyksen siitä, mitä kaikkea olen kokenut ja niitä on sitten enemmän tuossa mun kirjassa ja sitten on tekemässä seuraavaa kirjaa, jossa sitten kerrotaan enemmän tulevaisuudesta ja siitä hänen lapsensa sukupolven tehtävästä. But I guess the message I would like to leave you with is that there is hope because the spiritual hierarchy of our planet, in conjunction with these ETs, these aliens, has been assisting us for decades now, probably a lot longer. But we are in a critical time, and their agenda is a positive one in assisting us to grow and evolve and help ourselves. Ja se viesti, mitä haluan teille viimeiseksi jättää, on se, että meillä on toivoa, koska henkiset hierarkiat yhteistyössä näiden muukalaisjien kanssa, niin ne on täällä auttamassa meitä ja yhdistämällä se sitten meidän omaa toimintaa, niin meillä on mahdollisuus tämä asia vielä hyvään suuntaan. One of the Greys said at a meeting on one occasion on a craft that we have gone backwards spiritually. So if we think of a river, the centre of the river runs clear and fast in the middle of the channel. Yksi näistä muukalaisista sanoi kerran, että me ollaan menty henkisesti taaksepäin. Jos te ajattelette niin kuin jokea, joka virtaa, että se virtaa niin kuin vahvasti eteenpäin. But on the edges of the river it can be muddy, there can be rubbish, there can be mosquito larvae and it can be dirty. Mutta sitten siellä joen varrella voi olla sellaisia paikkoja, missä on mutaa ja hyönteisiä ja kaikenlaista saastetta ja häiriöitä. Well, that's where we are spiritually. Se on se kuvaus siitä, minkälaisia me ollaan henkisesti. So our task is to raise our spirituality because we can't move forward and meet these species and use their advanced technology without that spiritual input and the expansion of our consciousness. Ja meidän täytyy niin kuin puhdistaa sitä meidän henkisyyttä, koska sitä ilman me ei voida oikealla tavalla käyttää tätä teknologiaa ja näitä yhteyksiä, mitkä tuolla on meille tarjolla. Thank you very much for your attention. I wish you all the best in life and I hope that you will achieve your tasks and dreams. Thank you. Kiitoksia. Thank you.